Morjesta kaikille, mun nimi on Mikko Show, nimi on Projektboxin resepti. Tämän päivän jaksossa tehdään budjettisafkaa. Ihan syystäkin, koska malan näyttää ihan kodittomalta. Sitä on multa kysytty jo muutamaan otteeseen. Ja se on erinomainen idea, koska ruoanlaitto ei tarvi olla kallista. Ja tämän päivän reseptissä käytetään kokonaista kanaa, mikä on ehdottomasti yksi kulmakivi, kun tehdään budjettisafkaa. Eli katsotaan ihan ekana ainesosat. Eli ihan ekana meillä on täällä kokonainen kana. Ja tää oli tosiaan 30% alennuksessa, eli maksoi jonkun 5 euroa tästä. Ja mausteena suolaa ja pippuria. Siinä on kaikki, mitä tähän basic-reseptiin tarvitaan. Eiköhän aleta hommiin. Ja aina kun kokkaillaan, etenkin kanan kanssa, muistakaa se hygienia. Ihan ensimmäinen tehtävä meillä on kuivata tää niin hyvin kuin mahdollista, jotta me saadaan se krispi, rapea pinta tuolla uunissa. Eli ihan paperilla käydään tää kana läpi. Joka puolelta. Ja nyt jos sä haluat varmistua siitä, että toi pinta todellakin tulee krispiksi, niin laitat pelkästään suolaa kunnolla tähän päälle. Laitat kanan lautaselle, jääkaappiin ja yön yli siellä. Sen jälkeen toi pinta on kunnolla kuivunut. Mutta mä en nyt aio tehdä sitä tänään, vaan mä pistän saman tien nämä kaikki mausteet tähän pintaan. Ja muistakaa pistää tänne sisäänkin mausteita. Nyt tää seuraava steppi on todellakin valinnaista, mutta mä itse tykkään tehdä tämmösen kasvispedin tähän, kasvikset on aika halpoja. Laittaa siihen vähän mausteita päälle, jotain öljyä ja sitten tää kana tähän päälle. Siinä on meidän kokonainen kana. Mulle tulee tästä vähän mieleen se video, minkä mä tein Projektboxi-kanavalla aikaisemmin. Kato tosta. Vähän samanlaisille kasvipedille pistettiin, mutta se oli possua silloin. Nyt uuni 230. Lämpömittari paksuimpaan kohtaan. Ja ei muuta kuin uuniin. Sitten odotellaan, että meidän kana valmistuu. No niin, ja sitten ollaan valmiina ottaa lintu pois uunista. Nyt annetaan ton paistin tuossa muhia ainakin vielä 30 minuuttia. Kaikki juicit ja lämmön tasaantuu. Sen jälkeen päästään syömään. Sen jälkeen mä näytän, minkälaisia palasia amatööri saa tosta linnusta irti. Alright, puolisen tuntia mennyt ja tässä on meidän birdie. Siirretään se tähän leikkuualustalle. Mittari pois. Eli lähdetään katsoa, mitä kaikkea me löydetään täältä. Ihan aikana pitää saada tää pieni naru katkaistua, mikä tätä pitää kiinni. Ainakin todella mehukkaalta tää vaikuttaa. Ja nyt mä en oo siis missään nimessä mikään butcheri, enkä edes yritä olla, jotenka en tiedä miten tää oikeesti pitäisi butcherata, mutta jos me aloitetaan näistä koipireisistä. Tuolta varmaan vaan luuta myötä saadaan se aika lailla nätisti tosta. Ja kattokaa kuinka juicy tää on. Sama toiselle puolelle. Sitten siivet pitäisi lähteä ihan tosta vaan repäisemällä. Ei se nyt ihan mennyt niinku leffoissa, mutta lähestulkoon. Kokeillaan, jos tää toinen puoli lähtisi helpommin. Sitten tää itse rinta. Etitään tosta keskeltä toi luu ja aletaan siitä ihan vierestä leikkaamaan aina tonne alas asti. Siinä on rintapala. Todella mehukas. Ja sit sama toiselle puolelle. Ja sit täältä linnun toiselta puolelta löytyy nämä niin sanotut oisterit. En tiedä mikä se on suomeksi. Erittäin herkullisia ne on. Ja aletaanpa sit maistelee eri paloja. Okei, eli niin kuin sanoin, en ole tosiaan mikään masterchef, enkä ammattilainen. Jotenkin tää leikkaus on vähän amatöörimäistä, mutta ei se mitään. Me saatiin kaikki noin palat tästä irti. Nyt maistetaan jokaista niistä. Aloitetaan vaikka ihan tästä Wingsista. Se on meille kaikille tuttu. Jos ette vielä nähnyt mun Wings-videoita, niin tuolla on parikin arvosteluvideoa. Tai tuolla alakerrassa. Oh yeah. Todella mehukasta. Tää vaatis vähän sitä Wings-kastiketta ja sitähän mulla onkin tuolla jääkaapissa. Herkkua. Sitten mennään tähän koipireiteen. Eli tässä on siis molemmat, koipi sekä reisi. Ja niin kuin näkyy, on todella juicyä tääkin. Maistetaan molempia. Tosta aikana vähän reittä.
Vau. Wow. Toi on todellakin rapea toi nahka. Se on aina plussaa. Ja tosta. Oh, wow. Täytyy siis muistaa, että puhutaan 5 euron ateriasta. Ja tästä syö 2 niin kuin aivan helposti ja tulee niin kuin ihan supertäyteen. Sitten tää meidän rintapala. Leikataan pikkupalana. Todella mehukas tääkin. Onnistui kyllä hyvin tää kana. Oh yeah. Tässähän avain nimenomaan saada se lämpötila oikein tän linnun kanssa. Eli suosittelen kyllä ehdottomasti hommaa jonkinnäköisen lämpömittarin, jos se teillä ei ole. Aivan fantastisen makuista kanaa 5 euron budjetilla. Ja nyt tää kananruho sekä nämä kasvikset menee hyötykäyttöön, koska mä aion tehdä sen kanaliemen tästä. Mut idea on hyvin simppeli. Pistää noin kaikki ainekset veteen vaan kiihumaan 2 tunniksi tai jotain. Ja sen jälkeen meidän liemi on tyyliin valmis. Ei muuta kuin seuraava budjettijakso on. Pistäkää kommenttia mitä tykkäsitte ja mitä haluaisitte nähdä. Pysykää terveenä. Adios.